Moikka vaan kaikki. Anderskunen täällä taas. Ja tällä kertaa me vähän piirretään. Minä piirrän Sleishevosen. Tuollaisesta Sleishevosesta. Spirit. No joo. Mä eniten tässä näytän mun kännykkää. Tai niinku tähän mun paperiin. Voiko aloittaa? Voit. Niin mä kuvaan eniten tähän mun paperiin. Nyt pitää olla. No kun ei sua näy. Sitten. Noin, siinä on jo sydän. Jos näette, mä en tiedä. Oottakaa. Mä nostan vähän mun. Minulla on vaiheessa. Joo, näkyy. Entä sulla näytä? Oho! Se piirtää niinku varjosta. Niin. Seldi piirtää varjosta. Niin. Joo. Niin piirrän. Sitten Mun pitää olla